Olen Meller. Meller lähtee liikuttelemaan hieno jalka pohja jättöseen. Lintille avautuu paikka! Lint on se, joka tekee tällä kaudella IFK:n. Kaudeksi jäi pois seuran talousvaikeuksien takia. Ja siellä sitten 32-kertainen Suomen mestarijoukkue Viinalalle pelataan siinä sitten kyllä. Kauniisti paikkasi. Vaihtunut Karla Kairekseen numero 14. Ja nyt katsotaan Mad Maxin tilanne! Ja Mad Max tulee kaateen yhteen ja on kyllä. Ja katsotaan savolaisella vielä tänään maalitili avaamatta ja nälkää pitäisi ainakin olla. Ja savolainen tulee siihen ja näin! Sehän se maalitili sitten avataan saman tien!